Ultimate ei pullaa. Yritetään antaa hyvin. Vituuttaa. Ei. Liian pieni panos. Niin jää heti ja $1 tuli. Ei uskaltaako sitä tuli. Nyt on huri. Nyt on huri. Sehän panostaa. En minä. Nyt joku käättäris. Jännittänyt. Päässä olis. Vissiin. Maksaa. Nyt tähtiä sateella. Tähti. Kyllä näin ja... Ei vittu. Näin on. Onko se niitä $1? On. Ei kun niin, vittu. Näyttää miksei ne tavallut. Ei nyt oikein herumi. Hyvin päässä. Pistäpä legendaa. Siinä se on. Totta. Kato heti. Heti vielä. Legendaarista. Tämä on vittu niin Nyt legendaarista. mä oon oikein lämpönen. Pistää legendaarista. Kato heti. No niin, mutta siihenpä se jää. Ei. Pehtä tuplata, kun se kuitenkaan me... 6 tulon tupla. Tämä on oikein sillä... Nurkkaa kokka. Kyllä tää tästä kun se vähän lämpeni. Nyt. Hei. Nyt tupla. No se on. Niin. Hurri. Tai mitä vaan. Mistä lähtee? Nurkkaa kokka. Toinen nurkka. Vastakkain. Noniin. Siinä on. Pelivaraa. Siitä se lähtee. Armotonta pulloa. Armotonta säkkiä. Saanko minä kokkele yhdestä? No. Mutta haittaako se mennä väärin? No äkkiä vaan. Näin sen Kielon päällä. No niin. Otetaanko ylöspäin pelaamaan? Niin, vielä yksi. Noin. As tupla. Nyt jos tullaan niin tupla. No en vittu 6 euroa. Ei. Ui. Siinä se on. Siinä se on. Pelkkane. Joo nyt. Melkein liittyy tähän aiheeseen. Mutta on se hyvä. Hei oikein nyt sateille. Nyt mahtaa olla. Nyt kyllä tuplat jos tullaan. No. Totta kai. Totta kai tuosta lähtee. No tupla. Totta kai Loppuun asti. jatkuu Tupla tuosta. loppuun asti. Totta kai näin jatkuu. Vittu tuossa. Miksi ne sitä vaan? No niin. Sitä Tupla se 6 nyt saata. Tupla nyt saatana. Tuo se ois. Eikö tuo? Perkele sitä. Kato. Hullusti menee $1 vähän vehkissä. No niin. Kyllä se 50 tuli. Enpä usko. Ei oo niin paljon tässä vehkissä rahaa. Ei. No ei tämä oo. Tuossa on numero. No se on. Ei, se oli... Minä kuvasin tuota. Niinpä tietysti. Anna minä tupla seuraavaksi. 2 jos mennään oikein, niin... Otetaan Kokeilepa pois. nyt pohjalta. Okei. Hei ei puolet kohta mennyt sitä ajasta, mikä YouTubeen pystyy tulla. Eikö 10 minuuttia? No. Se olisi parempi alkaa voittaa. Huonolta näyttää. Siinä. Nyt tuplinkia pelaa. Jos on mitä tuplaa.
Tossa. Yhden ylen. Ei se ikinä nähdä on. Ei niin. Se on varma. Mutta voi niitä virheitä sattua. No sattavia. Maximus pullatus. Vai pullatus Maximus? Vimaa. Kokeile sitä legendaarista. Vitu. Kusi kaikki. Paljonko se vännä rahaa? Onpa kyllä kehuttuuksi. No niin. Siitä se lähtee. Eipä mahan lähtee. Nyt siinä on hyvä alku, mutta... Oi. No niin. Pistähän pyörimään. Päästä se nyt vähän eteenpäin. No kyllä se lähtee tästä. Kato nyt. Uusi. Ei niin, kato, voi mennä. Siellä on settiä ollut. Ois. Nyt, tupla. Ei. Alarivi. Ois pitänyt oppia. Nyt jos tullut, niin anna mennä. Joku nyt ei tunnu paljon missään. Eikä tunnu mitään. Mikä poika tuolla? En tiedä. Ollaan niin nössö, niin... Nyt pitäis tulla vähän isoja voitteita, muuttuis tuo summa, se pyörii tuossa. No niin, koko ajan tässä 30. Ei sinne mennä. 3. Noin. Hyvä alaku oli, mutta... Sinun kussee aina nuo Totta. euro. Yes. Joo, ollaan nyt. Ois tuossa. Okei, okei, lähe. Voi. Niin, nyt taas alkoi se kahdella hyvin. 2 anos, mutta sittenpä, jaa. Milloin nää tuplaat on kutos? Nyt jos tulloo, jos on yli 25, niin kokeiletko sitten? No. Kyllä. Totta. Annahin kerran, totta kai. Nyt Ei iskuja. tuko euro. Mistä lähtee? Tuolta lähtee. Tuolta jatkuu. Tuohon se loppu. Aika hyvin. Tuohon se loppu. Kohtaan 10 minuuttia tässä hangattu ja loppuu video meitä. Otetaan toista, jos näyttää siltä. Nyt tätä hankaa. Mä jumi tehdään 20. Nyt, kato. Nyt se Nyt niinku kutonen. taas. Voi vittu. Oikein se on pakko. Totta. Totta katot. Totta. No, näinpä päästi kyllä. Niin samaa missä ollaan pyöritty. Ja nyt se heittää kokonaan. Nyt on niinkö puoli minuuttia kohta aikaa. Nyt pitäis tulla se 30. Nyt uudestaan kutonen. Noniin. Ei. Ui, viime. Lähellä. 50, se pidäkö riittää. Tässä on... Nyt on... Ei oo vielä puoli minuuttia. Nyt pitäis tuplata 2 pois. Jes, päästiin. Jee. 10 minuuttia ja hyvä on. Lateka pois. Vai. Laittaa vielä. No pelataan vielä.